pitäisi sen tarkentaa. Se on vähän niinku tuossa. Joo, tossa. No, minulla on yksi kysymys. Onko se kuu, mikä meni noin päin, vai onko se maa, mikä meni noin päin? Mikä? Taitaa olla vähän molemmat. Molemmat, yhtä aikaa. Molemmat, siinä riippuu. Maapallo pyörii toiseen suuntaan ja kuu kiertää toiseen suuntaan. Aha. Meneekö se niin? Lumipään kuu kiertää. No, se näytti siltä, että se meni noin päin. Se nousi noin päin. Ja se voi olla, että se maapallo meni noin päin. Ja, että molemmat meni. No, Se on hyvä, että noi, mikä on lehtit, on edessä ja sitten siinä voi katsella, kuinka se meni. Että sitten se voi olla 3 minuuttia ja se meni tämä viiva, toi viiva. joo. No, maapallon pyörimisliike tekee osan siitä, mutta kunhan kuu kiertää maapalloa kuun kierron aikana, mutta kiertääkö kummiksi päin se kiertää? Kiertääkö se? Saattaa mennä. Maapallohan pyörii näin, me pyöritään nyt näin päin. Siitä johtuu, että tähdet kääntyy koko ajan. Kyllä se taitaa mennä vastakkaiseen suuntaan. Meillä ei ole Galileo. Se on liian vaikea mulle. Joo, me tutkitaan talvisin, katsotaan tähtiä, niin ne on paljon helpompi, ne pysyy paikallaan. Oh, Siinä okay. näkee sen maapallon liikkeen, että kun maapallo okay. kääntyy, niin tähdet siirtyy aina toiseen suuntaan. Okei. No, tämä on hyvä. Meidän täytyy laittaa tämä YouTube.